tälle päivässä taivaassa, jonne matkani teen. Siellä on rauha vaan, siellä levätässä taivaassa, jonne matkani teen. Siellä on rakkaus, siellä on valkeus taivaassa. Kiitos reippaasta aloituksesta Akille ja perheorkesterille. Tervetuloa ja ihan jokaiselle tähän Hyvinkään helluntaiseurakunnan sunnuntai Jumalan palvelukseen. Itse vähän sekaisin, kun tullut niin monta muutosta tässä vielä viime hetkellä, mutta eiköhän tässä selvitänyt. Monenlaista on tiedossa tosiaan tässä kokouksessa, että saadaan viettää kahta uskoelämää ääripäätä. Saadaan vetää hiljainen hetki poisnukkunen veljemme Heikki Virkkusen kunniaksi. Sitten saadaan viettää myös kastehetkeä, jossa menee Allani Mirella Nyyman kasteelle ja ottaa askeleen uskossa eteenpäin. Otetaan tässä kohtaa rukoukset ja rukousaiheet. Täällä oli yksi jätetty esirukouspyyntö, niin haluaako kättä kohottamalla joku osoittaa? Joo, löytyy. Löytyy rukousaiheita, onko kiitosaiheita? No niitäkin on oikeastaan ihan yhtä paljon. Hyvä näin. Hiljennytään hetkeksi. Tässä on esirukouspyyntö sydänleikkaukseen menevä Orvokin puolesta, niin muistetaan häntä nyt ja jatkossakin. Kiitos Isä, että saadaan hiljentyä sinun eteen, hiljentää sydämemme ja ajatuksemme ja nöyrtää sinun väkevän kätesi alle tässä hetkessä. Pyydän, että saadaan ottaa vastaan tänään, mitä sinä haluat antaa meille. Ja pyydetään sitä, että me tullaan odottavalla mielellä ja kuuntelevalla mielellä. Että Herra, ei haluta etsiä sitä, mikä on meidän, vaan sitä, mikä on sinun tänään ja tästä eteenpäin. Siinä on Herra musiikki ja Jani Saarna ja tämä kastehetki ja hiljainen hetki. Ja kaikki, mitä tässä kokouksessa on tulossa. Ja rukoillaan myös tämän Orvokin puolesta, Herra, sinä tiedät, onko ollut vähän 50-50 mahdollisuus, että selviääkö vai ei tämä Orvokki. Herra, nostetaan hänet sinun puoleesi ja sinä tiedät hänen tilanteensa asiansa. Ja pyydetään, Herra, että sinun tahto tapahtuu hänen kohdallaan Jeesuksen nimessä. Tuossa taustalla ei pyörikä tällä hetkellä, mutta kokouksen alussa pyöri ainakin. Kaikenlaisia infojuttuja. Huomasin, että tässä kuussa on tapahtumassa vaikka mitä, mutta seurakunta uutisissa, jos tuli sähköpostia teille suurimmalle osalle, ja sitten tuolta takaa löytyy näitä seurakunta uutisen etusivuja, missä on nämä kaikki erityisemmät tapahtumat tältä kuukaudelta. Pyhäkoulusta sen verran, että viikon päästä sunnuntaina ei ole pyhäkoulu, koska on isänpäivä, ja valitettavasti tänä on kyllä pienten pyhäkoulu, mutta isojen pyhäkoulu ei ole sairastapauksen vuoksi. Eli tämmöinen valitettava muutos. Ja seuraavaksi otetaan tämmöinen, eipä se vielä otettakaan tässä kohtaa, vaan muistutan seurakuntainfosta, mikä on tilaisuuden jälkeen. Et ei rynnätä pois tältä paikalta, vaan on niinku ihan tärkeää infottavaa nimenomaan Kaitaniemen osalta. Eli ei kiirehitä pois lopussa, vaan jäädä ihan rauhassa kuuntelemaan. Mutta nyt Katariina Tyrnin pyytäisin tänne eteen kertomaan asiasta, mistä hän haluaa kertoa. Niin,
No niin, hei kaikki. Mä oon tosiaan Katriina ja mä oon muuttanut mun perheen kanssa nyt puoli vuotta sitten tänne Hyvinkäälle. Oon tällä hetkellä kotiäitinä kahden pienen kanssa kotona ja meillä on ollut nyt tämän syksyn ajan semmoinen äitilapsiporukka, joka kokoontuu aina tiistai-aamuisin 9 ja 11 välillä suunnilleen. Ja tiedän, että tämä ei ole nyt ehkä se, tai täällä ei luultavasti ihan hirvittävän monta niitä pienten lasten äitiä ole, koska meillekin perheenä tämä on hieman hankala tämä kello 11. Mutta jos täällä on joku, tai jos te tiedätte jonkun, joka saattaisi olla halukas tulemaan mukaan tällaiseen porukkaan, jossa jaetaan sitä arkea, äitiyden iloja ja suruja ja syödään yhdessä aamupalaa ja jos lasten leikit sen sallii, niin myös yhdessä rukoillaan. Ja myös sit toki jaetaan rukousaiheita, jotta voidaan sit kantaa toisiamme viikon aikana. Eli jos tiedät jonkun tai jos olet itse sellainen, joka saattaisi olla kiinnostunut tulemaan mukaan, niin me otetaan tosi mielellään lisää äitejä ja lapsia touhuamaan meidän kanssa ja jakamaan sitä elämää. Oliko niin, että oli joku info pyörinyt, jossa oli mun puhelinnumero? Ei ole puhelinnumeroa, joo. Mutta Janilla, pastorilla, on mun puhelinnumero, että voi häneltä pyytää. Tai sitten jos nyt tänään heti haluaa tulla kiskaseen hihasta, niin tervetuloa. Me todennäköisesti hipsitään hyvin nopeasti tilaisuuden jälkeen kotiin päiväunille, joten ei kannata jäädä odottaa tuonne tilaisuuden loppumista, vaan että jos nyt koet, että haluaisit mukaan tai tietäisit jonkun henkilön, jonka yhteystiedot voit mulle antaa, niin saa tulla vaikka heti tuolta penkistä. Tuolla istutaan kiskaseen hihasta. Mutta pistäkää sanaa liikkeelle, jos teidän lähipiirissä on pienten lasten äitejä, niin kaikki halukkaat pääsis sitten mukaan. Kiitos. Kiitos Katriinalle eikä Katariinalle. Joo. Nyt siirrytään tähän hiljaisen hetken osuuteen ja pyydän, että Jani Rossi tulee sitä meille vetämään tähän. Herramme Jeesus kutsui kotiin Heikki Virkkusen tuossa lokakuun aikana ja tänään vietämme hiljaista hetkeä hänen muistokseen. Johanneksen ensimmäisessä kirjeessä meitä muistutetaan siitä lahjasta, jonka Jumala on meille antanut, iankaikkisen elämän hänen pojassaan, jolla on poika, sillä on elämä. Tämä lupaus tuo meille lohtua tänä päivänä, kun mietimme Heikki Virkkusta, hänen elämään, niin hän on perillä Herransa luona. Hän on voittajana perillä ja hänen tilansa on tällä hetkellä hyvä. Seurakuntana totta kai haluamme ottaa osaa Marion ja lasten ja lastenlasten suruun. Heikin poislähtö oli niin äkkinäinen, että tämä jättää suuren surun perheelle ja tahdomme seurakuntana todella rukoilla ja elää rukouksin Marion ja lasten ja lastenlasten elämässä, että Herra lohduttaisi ja tukisi heitä. Me opimme tuntemaan täällä seurakunnassa Heikin sellaisena käytännön puuhamiehenä. Hän oli aina valmis auttamaan, hän oli rohkea, muut huomioon ottava, huumorintajuinen, rohkaisi toisia vaikeissakin tilanteissa ja hän oli semmoinen toiminnan mies, leppoisa, keskustelija, otti ystävät, tai seurakunnan keskellä ystävät muistavat häntä lämmöllä. Viimeiset 10 vuotta niin Heikki teki ahkerasti seurakunnan ruokatyötä, tätä lähimmäistyötä, mitä seurakuntamme tekee, ja hän ymmärsi yhden tärkeän asian, että ruokapalvelu ei ole vain elintarvikkeiden tai ruoan jakamista. Se on kohtaamista, se on kuuntelemista, se on läsnäoloa niiden ihmisten keskellä, jotka siellä ruokajonossa ovat ja hakevat apua. Heikki oli monelle ruoahakijalle paljon enemmän kuin ruokatyöntekijä.
Hänestä tuli ystävä, neuvonantaja, isähahmo monelle ruuan hakijalle. Toiset tarvitsivat neuvoja ja toiset lohdutusta ja toiset ihmiset kaipasi korvaa, ketä kuuntelee. Jonkun, joka asettuu hetkeksi rinnalle, ja Heikki ymmärsi tämän ja hän toimi siellä ruokapalvelussa vuosien ajan ja ystävystyi monien ihmisten kanssa. Heikki Virkkusesta jää lämmin muisto meidän sydämiimme. Nyt vietämme hiljaisen hetken Heikin muistolle ja nousemme yhdessä ylös hiljaiseen hetkeen. Ja tämä on se todistus. Jumala on antanut meille iankaikkisen elämän, ja tämä elämä on hänen pojassaan. Jolla on poika, sillä on elämä. Jolla ei Jumalan poikaa ole, sillä ei ole elämää. Kaikkivaltias Jumala, joka asut korkeudessa ja pyhyydessä, mutta myös murtuneiden ja nöyrien luona, me kiitämme sinua iankaikkisen elämän lahjasta. Me kiitämme sinua ikuisesta kodista, jonka olet valmistanut omillesi. Herra, sinä kutsuit kotiin uskollisen palvelesi Heikki Virkkusen. Me kiitämme sinua armosta, jota osoitit Heikille, että hän oppi tuntemaan sinut elämänsä aikana. Ja kiitämme siitä, että hän antoi elämänsä, Herra, sinun palvelukseen ja tahtoi palvella, Herra, sinua. Kiitämme kaikesta siitä, mitä Heikin elämän kautta olet osoittanut meille ja mitä olemme saaneet jakaa elämää hänen kanssaan. Herra, me kiitämme sinua armosta hänen elämänsä suhteen, mitä Herra sinä olet tehnyt. Herra, ole erityisen lähellä omaisia, Marjoa, lapsia, lastenlapsia. Herra, auta heitä surussa ja kulje heidän rinnallaan päivittäin ja hetkittäin. Herra, anna meille sinun rauhasi, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee meidän sydämet ja ajatukset sinussa, Herra Jeesus. Tätä pyydämme. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. El Shaddai, El Elyon Adonai, ikuinen ja ajaton, sinun kaikki valtas on. El Shaddai, Herran kana Adonai, korkeuksiin. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai, läpi vuosituhanten olet sain muiden, El Shaddai.
taivas voitto on. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai, age to age you are still saved by the power of the name. El Shaddai, El Shaddai, Erhan Kalam Adonai, we will praise and lift your high, El Shaddai. Nyt on aika siirtyä kastehetkeen ja pyytäisin Mirellaa ja Allania tulemaan tänne eteen. Pidetään pieni haastattelu. Hetkinen toi. Tulkaa vaan tänne lavalle. Eli kysytään. Joo, siinä. Eli tämmöiset kysymykset kuin, että kuka olet, mistä olet ja kaukaa tullut uskossa? No en ole kuin kuukaudella uskossa ja Ruotsista on Tukholmasta ja joskus nuorena on ollut uskossa, mutta mä en ymmärtänyt siitä oikeastaan mitään. Mutta tänään saan kiittää Jumalaa, että olen taivaan isän lapsi. Se on tärkeää, että tänä päivänä ymmärtää. Ja sitten Mirjallalle kanssa sama, että kuka olet, mistä tuut ja kauko olet ollut uskossa? No, olen ollut uskossa aika nuoresta asti ja nyt olen uusistunut ja nyt haluan mennä kastelemaan, kun uskon Jeesukseen. Joo, kiitos. Ja tänään meillä kastajana toimii Mikko Kuitunen ja Allan, kun menee kastelle, niin hänen elämänsä haluaa siunata Raima Myllyllä ja Mirellan kohdalla taas Pirkko Helenius sitten siunaa. Nyt voidaan siirtyä sinne päin ja perheorkesteri soittaa aina yhden säkeistön jostain laulusta. Laulu numero 177, Jeesuksen nyt Jordanille. Jeesuksen nyt Jordanille, nähdä menevän. Kastetta näin Johanneksen siellä pyytävän. Kastetta näin Johanneksen siellä pyytävän. Jeesus, kiitos, että me saadaan siunata Mirellaa tällä hetkenä. Kiitos, että hän on saanut oppia tuntea sinut ja saanut ottaa sut sydämeensä vastaan. Isä, kiitos siitä, että sä oikein vahvistat sitä uskoa, mikä hänen sydämessään on. Ja ota, että hän voisi niin kuin tänä hetkenä oikein kokea, Jeesus, sun läsnäoloa ja kuinka sä niin kuin puhdistat oikein ne viimeisetkin niin kuin semmoiset asiat, mitkä siellä sydämessä voi olla. Niin kiitos, että sä oikein puhdistat sun verelläs hänet ja anna hänen kokea, Jeesus, sun läsnäoloa erityisesti tässä hetkessä. Kiitos, että hän saa niin kuin nousta tästä kasteen haudasta oikein uutena ihmisenä ja kokea sitä, että sä, Jeesus, johdatat, kun hän seuraa sun johdatusta, Jeesus, ja niitä asioita, mitä sä puhut hänelle. Kiitos, että sä johdatat ja hän saa, Jeesus, jättää kaikki asiat sun käteen. Amen. Siellä täyttäviin, tällä
Kiitos Jeesus, että me saamme allan ja siunata sinun nimessäsi tämän tärkeän asian edessä, koska usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanasta. Ja meillä on Jeesuksen esimerkki siitä, kuinka ihminen uskoon tultuansa menee kasteelle. Ja me todella tahdomme siunata Allania tämän askeleen edessä, että hän saa, niin kuin Jumala sanoo, puhtaan oman tunnon ja tällaisen kuuliaisuuden askeleen jälkeen hän saa nousta tuolta kastealtaasta hengellisessä mielessä uutena ihmisenä ja saa seurata sinua Jeesus, sinun jalanjälkiäsi, sinun sanasi perusteella ja saa iloita uudesta elämästä. Jeesus, tämä siunaus olkoon hänen elämässään loppuun asti ja nyt Jeesuksen nimessä hänet kastetaan. Allan, otan sinusi tunnustuksen perusteella, uskostasi Jeesuksen, kastan sinut Jeesuksen Kristuksen, Isän, Pojan, Pyhän nimen. Jeesus Johanneksen kanssa astui Mahtava nähdä aina, kun ihmisiä menee kasteelle ja siunataan heitä sitten tilaisuuden loppuvaiheessa, kun liitetään seurakuntaan. Nyt otetaan perheorkesterilta kaksi laulua ja ensimmäisen aikana varmaan alkaa pienten pyhäkoulu ja sitten myös voidaan alkaa tuo vapaaehtoinen rahalahja seurakunnan työn hyväksi. Aletaan sitä keräämään ja sitten näiden laulujen jälkeen niin meidän pastori Jani Rossi, ole hyvä, niin voi tulla meille sanaa jakamaan. Ensimmäinen laulu on numero 4 hengellisestä laulukirjoista. Numero 4. Ja laulua on Jumala ompi linnamme. Ja tämän laulun aikana nuoremmat pyhäkoululaiset voivat sitten siirtyä pyhäkouluun. Yeah.
Saarnalle, että Herra avaisi meille aarteet sanansa. Hengellinen laulukirja numero 470, ja tämän laulun aikana myös vapaaehtoinen kolehti, eli uhrilahja, rahalahja seurakunnalle. Voidaan kiertää toisenkin kerran, jos sattuitte jo keräämään, niin ei haittaa, että kerätään uudelleen. Rauhaa kaikille. On ollut erikoinen syksy tämä, kun jokaisessa ehtooliskokouksessa meillä on ollut hiljainen hetki ja kastetilaisuus. Oletteko kiinnittänyt huomiota? Kiitos Herralle siitä, että hänen evankeliuminsa menee eteenpäin ja saamme kokea sitä, että Jumala pelastaa ja kutsuu ihmisiä ja työ menee eteenpäin. Olen otsikoinut tämän saarnan sellaisella teemalla, että rakennatko elämää varmalle perustukselle? Ja avaamme Jumalan sanan ensimmäinen korintolaiskirjeen 3. luvusta. Paavali puhuu siellä siitä, kuinka rakentaa elämää kestävälle perustukselle ja perustukselle, joka ei horju,
Vaikka maailma ympärillämme muuttuu, niin meillä on perusta, joka pysyy ja on varma. Kun ajatellaan hetki Korintoon kaupunkia, niin se oli vilkas ja monikulttuurinen kaupunki, joka oli tunnettu kaupankäynnistään, ja siellä oli paljon epäjumalan palvontaa, siellä oli siveettömyyttä, siellä oli paljon kaikenlaisia haasteita nuorella seurakunnalla. Paavali istutti tämän seurakunnan toisella lähetysmatkallaan, ja sen takia hän myös kirjeellä opastaa ja ohjaa tätä seurakuntaa. Seurakunta oli hyvin nuori, se oli elinvoimainen, mutta se kärsi kasvukivuista. Nuo kasvukivut, mitä seurakunnassa oli, niin ne liittyi ja näkyi tällaisena erimielisyytenä, jakautumisena, riitoina, joita seurakunnan keskellä oli. Ja nämä kiistat ei ollut vähäpätöisiä, ne ei ollut toisarvoisia, vaan ne oli merkkejä syvemmästä ongelmasta, joka seurakunnan keskellä oli. Siellä oli hengellistä kypsymättömyyttä. Ja kirjoittaessaan tätä kirjettä Paavali, täällä ensimmäinen korintolaiskirje, 3. luku ja siitä ensimmäisestä jakeesta, jakeeseen 15, Paavali antaa meille vahvan muistutuksen siitä, mikä on tärkeintä ja mihin meidän uskomme perustuu. Ja tämä viesti kaikukoon myös meille tänään, kun kuuntelemme näitä ja lähestymme näitä Paavalin sanoja. Korintin seurakunnassa Paavali puuttuu ongelmaan, jossa uskovat käyttäytyvät lihallisesti, eivätkä hengellisesti, ja hän kirjoittaa näin, luetaan sitten ensimmäisestä jakeesta 4. asti. Minä en voinut puhua teille, veljet, niin kuin hengellisille, vaan niin kuin lihallisille, niin kuin pikkulapsille Kristuksessa. Juotin teille maitoa, enkä antanut vahvaa ruokaa, sillä sitä ette olisi kestäneet. Ette kestä sitä vielä nytkään, sillä te olette yhä lihallisia, kun keskuudessanne on kateutta ja riitaa. Ettekö silloin ole lihallisia ja vailla niin kuin ihmiset yleensäkin? Kun yksi sanoo, minä olen Paavalin puolella, ja toinen, minä Apolloksen, ettekö silloin ole niin kuin ihmiset yleensä. Paavalin mukaan korintolaiset olivat kuin vastasyntyneet lapset, tällaisia pikkulapsia, vielä perusasioiden äärellä ja tarvitsivat tukea ja ohjausta ja hoivaa. Kun hän mainitsee tässä sanan maito, niin se tarkoittaa sellaista perusopetusta, joka on helposti ymmärrettävää ja helppoa vastaan ottaa ja helppoa omaksua omaan elämään. Kun taas vahvempi ruoka, mihin hän myös tässä viittasi, niin tarkoittaa vaikeampia Raamatun opetuksia ja sellaista, mitä pystyy vastaan ottaa, kun on vähän kasvanut ja vahvistunut hengellisesti, niin pystyy käsittelemään näitä vahvempia opetuksia. Tätä hengellistä kasvua meidän elämässä verrataan tällä tavoin, monesti fyysiseen kasvuun ja kehitykseen, että nyt Paavali sanoo, että olette pikkulapsia. Raamattu puhuu myös nuorista ja sitten myös aikuisista. Ja tämä kypsyys, mitä tapahtuu, hengellinen kasvu, niin se on niin kuin prosessi meidän elämässä. Aivan niin kuin meidän luontainen kasvu, myös hengellinen kasvu tapahtuu niin, että ensin me ollaan lapsia, sitten me kasvamme nuoreksi ja sitten me vahvistumme ja meistä kasvaa kohti kypsyyttä. Ja tähän prosessiin Jumala meitä kutsuu. Vahva tällainen kypsyys, niin sitä voisi ajatella niin, että ihminen on silloin ymmärtää paremmin Jumalan tarkoituksen ja on tämmöistä syvempää ymmärrystä Jumalasta, kun hän kypsyy. Ymmärtää Jumalan ilmoituksen ja Jumalan luonnetta ja sitä, että hän on uskollinen ja vahva. Toisaalta se on sitä se kypsyys, että on lujuutta uskossa, että ei ole kovin helposti kaadu, vaan on niin kuin luja uskossaan. Vaikka tulisi houkutuksia, tulisi taisteluja, niin silloin kun ihminen kypsyy, niin hän on vahva, luja uskossaan. Ja sitten se tarkoittaa myös kykyä erottaa oikea väärästä, eli hengellinen tämmöinen kasvu ja se, niin ihminen harjaantuu erottamaan, mikä on hyvää ja mikä on väärin. No se on tärkeää, että meitäkin muistutetaan perusasioiden tärkeydestä.
Mitä Paavali muistutti korinttilaisia tästä ja toi perusasioita heille, on tärkeää, että mekin olemme perusasioiden äärellä ja muistutetaan sitä tärkeydestä toisiamme. On hyvä olla se ajatus itsellä, että halu kasvaa uskossa. Ja se tapahtuu niin, että me luemme Jumalan sanaa, me rukoilemme, olemme uskovien yhteydessä, niin siinä Jumala tekee työtään meidän elämässä ja me kasvamme. Se maitoruoka on sitä, että me tutkimme Jumalan sanaa, rukoilemme, hoidamme näitä perusasioita, joihin Jumala meitä kutsuu, ja sitä kautta hän vahvistaa meitä hengellisesti ja se ravinto vahvistuu ja näin me opimme syvemmin ymmärtämään, mitä usko on ja ymmärtämään Jumalaa ja meidän uskomme vahvistuu elämässämme. Mutta on tärkeää, että me ymmärrämme perusasiat ja rakennamme elämämme näiden perusasioiden ympärille. Että nämä pohja meidän elämässä, uskon elämässä olisi aina terve ja vahva, johon sitten rakennamme uskoamme. No Paavali sanoi, korinttolaiset ovat vielä lihallisia. Hän ikään kuin muistutti heitä siitä, että te ette toimi nyt kuin hengelliset, vaan te olette kuin lihalliset ihmiset. Ja hän näki sen, että he ei ole niin kasvaneita kuin hän olisi ehkä odottanut ja toivonut, että mitä kasvua jo heidän elämässä olisi päässyt tapahtuun, kun hän oli johdattanut heidän uskoon ja synnyttänyt sen seurakunnan, niin hän rupesi huomaan, että siellä tämä kasvu oli jollakin tavalla tyrehtynyt. Tämä näkyy siinä, miksi tämä lihallisuus, että he riitelivät ja olivat kateellisia toisilleen. Tämä oli se asia, josta Paavali kiinnitti huomion ja tunnisti, että he ovat vielä kypsymättömiä ja tarvitsee kasvaa ja tehdä tällaista tarkistusta elämässään. No, tämä hengellinen kypsyys tulee totta kai meidän elämässä näkyviin myös hengen hedelmien kautta. Sen kautta, että hengen hedelmät jalostuu elämässä, tulee näkyviin rakkautta, iloa, rauhaa, tulee näkyviin kärsivällisyyttä meidän elämässä, paljon näitä hyveitä, mitä hengen hedelmätkin ovat. Ja se tarkoittaa sitä arjessa, että kun me elämme arkielämää, niin ne hengen hedelmä ja se hengellinen kypsyys näkyy vaikka anteeksi antavana mielenlaatuna, kun tulee erimielisyyksiä ihmisten kanssa, ne on anteeksi antava mielenlaatu. Osaa eläytyä toisten ihmisen hätään ja ahdinkoon, että kun näkee toisen kärsivän, niin osaa olla oikealla tavalla siinä rinnalla. Taikka sitten osaa pitää uskovien yhteyttä ja tukea ja olla toisten rinnalla ja jakaa uskoa toisten kanssa. Hengellinen kypsyys näkyy monin tavoin meidän elämässä ja tähän Jumala meitä kutsuu ja kasvattaa. Ja tähän Paavali lähti niin kuin korinttolaisia myös valmentamaan ja ohjaamaan, että tämä hengellinen kasvu pääsisi tapahtumaan heidän elämässä. Myös Pietari kirjoittaa, että meidän tulisi panna pois väärät käyttäytymismallit elämästämme. Siellä ensimmäinen Pietarin kirja, toinen luku ja jakeet 1 ja 2 ja 3, hän kirjoittaa näin. Pankaa siis pois kaikki pahuus, kaikki vilppi, teeskentely ja kateus ja kaikki panettelu. Niin kuin vastasyntyneet lapset, janotkaa sanan väärentämätöntä maitoa, jotta te sen avulla kasvaisitte pelastukseen, jos kerran olette maistaneet, että Herra on hyvä. Tässä nyt ensin huomasin, kun tätä luin, niin ajattelin, että tämähän täydentää juuri tätä samaa ajatusta, mitä Paavali korintolaisille tuo, niin pankaa pois kaikki. Tässä muuten on aika vahva ajatus. Kaikki pahuus, kaikki vilppi, kaikki panettelu. Joskus me haluttaisiin jättää se pikkuvilppi, että ei anneta ihan kaikkia, mutta vähän tehdään vilppiä, ei se ole niin paha. Taikka sitten, että annetaan vain pahan tekemisestäkin, vaan osa laitetaan pois, mutta ne, mikä nyt tuntuu vähän sellaiselta mukavammalta, niin tehdään nyt niitä kumminkin vielä. Pietari tässä alleviivaa, että kaikki pahuus, eikö aika haastava teksti, kaikki pahuus, kaikki vilppi pois ja kaikki teeskentely ja kateus pois.
ja kaikki panettelu. Tämä panettelu on muuten ehkä semmoinen tämän ajan haaste myöskin, että se tarkoittaa sitä, että puhutaan jotakin haitallista asiaa toisen ihmisen elämästä ja maineesta. Eli se on toisin sanoen pahan puhumista, panettelua, toisen ihmisen mustamaalaamista, toisen ihmisen panettelua. Kaikki sekin tulisi laittaa pois. Että ei tahrata toisen ihmisen mainetta, ei niin kuin mustamaalata ketään, vaan pyrkiä elämään niin, että ei panetella kenestäkään. Se vaara on monesti lähellä meitä jokaista. Niin helppo on puhua pahaa toisesta, vähän juoruta, vähän puhua jotakin sellaista, että tiesiks muuten, että silläkin on semmoinen juttu. Ja vähän ehkä sillä, että muistetaan veljeen rukouksiin, kun sillä nyt on niitä haasteita. Se on niin helposti läsnä, kun panetellaan toista ja puhutaan pahaa. Mutta Jumalan sana ja Pietari tässä kehottaa, että sellainenkin kaikki pitäisi laittaa pois. Kaikki panettelu. Käytännössä tämä viittaa samaa, mistä on puhuttu täällä niin kuin aiemmin pukeutumisesta ja kuinka pyhitys on pukeutumista, niin tämä pankaa pois. Se on vähän niin kuin riisuutumista, että riisukaa päältänne ne vaatteet, jotka on juuri tällaista väärää käyttäytymistä, vääriä tapoja, väärää syntitottumusta, niin riisua ne vaatteet pois, pankaa pois. Ikään kuin heittää se panettelun vaate pois ja ottaa Kristuksen vaatteet päälle. Pukeutua niihin hengen hedelmiä lahjoihin, jota evankeliumi meille antaa. Pietari hyvin suoraan puhuja, hyvin suoraan meitä kehottaa laittaa vääriä käyttäytymismalleja pois elämästä. No, Korintin haaste oli se, että ihmiset seurasivat tällaisia suosikkijohtajia, kuten Paavali ja Apollosta. He olivat muodostuneet sellaisia suosikkijohtajia, ihmiset asettu heidän taakseen. Kuka oli sen puolella, Apolloksen puolella, kuka Paavalin puolella, ja he seurasivat heitä. Ja unohtivat yhden tärkeän asian, mitä Paavali tässä terottaa heille, että he olivat unohtaneet sen, että pitää seurata vain yhtä persoonaa, Jeesusta Kristusta. Ei Apollosta, ei Paavalia, vaan Jeesusta, ja seurata häntä. Ja tämä johtajuuden käsite, mikä heillä oli, niin siitä nämä riirat syntyi. Siitä syntyi tätä jakautumista seurakunnassa, että ihmiset ottivat suosikkihenkilöitä, jonka taakse he menivät. Kuka oli kenen puolella, kuka toisen, ja tästä syystä tätä riitaa seurakuntaa tuli. No, mitä meidän tulisi sitten ajatella johtajuudesta? Muistetaan ainakin yksi asia, että hengellinen johtajuus, niin se on palvelemista. Johdattaa ja ohjata ihmisiä lähemmäksi Jeesusta, lähemmäksi Kristusta. Johtajan tehtävä on palvella ihmisiä ja auttaa ihmisiä tulemaan Jeesuksen luokse, lähemmäksi häntä. Johtaja ei, ja sen tarkoitus ei ole sitoa ihmisiä itseensä. Totta kai se tuntuu johtajasta kivalta, jos on aina ihmisiä joukko ympärillä, joka tukee ja kannustaa. On niin kuin oma fanikunta ympärillä ja nostattamassa ja pönkittämässä sitä johtajaa, mutta siinä on menty jo pieleen. Koska johtajan tehtävä on hengellinen palvelutehtävä ohjata ja johdattaa ihmisiä Kristuksen luokse. Ohjata ihmiset Jeesuksen ja juurtumaan häneen. Meidän ei pitäisi nostaa ketään ihmistä niin korkeaan asemaan tai tehtävään, että se menee ohitse Kristuksen. Että rupeisimme niin kuin jotain ihmistä niin arvostamaan korkealle, että se sivuuttaa ja varastaa Jeesuksen paikan meidän elämästä. Hengelliset johtajat, mitä olivat Apollos ja Paavali, mitä ovat tämän ajan hengelliset johtajat, ne ovat Kristuksen lähettiläitä. Kristuksen lähettiläitä viemässä evankeliumin sanomaa eteenpäin. Hengellisiä johtajia tulee totta kai arvostaa siinä työssä, mitä he tekevät. Ketään
mutta ketään ei saa korottaa siihen asemaan, että he on niin kuin Kristuksen paikalla, vaan meidän tulee kaikkien suunnata katsettamme Jeesukseen, seurata häntä. Täällä Paavali esittää vetoomuksen Filippin seurakunnalle uskovien yhteydestä, nöyryydestä ja toisten asettamisesta itseensä edelle. Ja se on ikään kuin tämmöinen hyvä kotiläksy tähän asiaan liittyen. Filippiläiskirjan 2. luku ja jakeet 2 ja 3-4. Tehkää minun iloni täydelliseksi niin, että olette samaa mieltä, että teillä on sama rakkaus ja olette sopuisat ja yksimieliset. Älkää tehkö mitään itsekkyydestä ja turhan kunnian vuoksi, vaan pitäkää nöyrästi toista parempana kuin itseänne. Älkää katsoko vain omaa parastanne, vaan myös toisten. Aamen. Tässä oli voimakas vetoomus Paavalilta filippiläisille ja myös meille hyvä muistutus siitä, että mistä rakentuu seurakuntaelämässä yhteys ja se henki, mikä seurakunnassa on. No, Paavali selventää, kuinka hän ja Apollos tekivät töitä Jumalalle. Hän lähtee opettamaan seurakuntaa ja kertoo vähän niin kuin, että tämä on tiimityötä, että he tekevät tiimissä työtä ja he auttavat ihmisiä kasvamaan hengellisesti, mutta hän korostaa, että kasvu ja todellinen kasvu tulee aina Jumalalta. Luetaan täältä jakeesta 5, jakeeseen 9. Mikä sitten Apollos on ja mikä Paavali? He ovat palvelijoita, joiden kautta te tulitte uskoon. Palvelijoita sen kyvyn mukaan, jonka Herra on kummallekin antanut. Minä istutin, Apollos kasteli, mutta Jumala antoi kasvun. Niin ei siis istuttaja ole mitään eikä kastelijakaan, vaan Jumala, joka antaa kasvun. Istuttaja ja kastelija ovat yhtä, mutta kumpikin saa palkan oman vaivannäkönsä mukaan. Sillä me olemme Jumalan työtovereita, te olette Jumalan viljelysmaa ja Jumalan rakennus. Paavali ja Apollos olivat kuin tällaisia Jumalan puutarhureita. Ja Paavali puhuu kyvystä ja kuvaa sillä sitä Jumalan antamaa lahjaa, jonka Herra on kummallekin antanut. Vähän erilaisen lahjan Paavalille, vähän erilaisen lahjan Apollokselle. Jumala on antanut sinulle erilaisen lahjan, Ossille erilaisen lahjan kuin Saulille. Hän on antanut Karmenille erilaisen lahjan kuin taas Satulle ja niin edelleen. Jumala antaa meille lahjoja erilaisten, mitä Pyhä Henki itse kullekin sitten antaa. Ja nämä lahjat on tarkoitettu niin, että ne rakentaa ja vahvistaa seurakuntaa. Että Jumala on antanut meille näitä lahjoja, jotta seurakunta rakentuisi. No, tässä Paavali kuvaa vähän niin kuin tätä tiimityötä, että tämä ei olekaan sellaista, että ollaan suosikkijohtajia ja sitten kerätään omat puolueet ja sitten vähän niin kuin riidellään, että kuka on oikeassa, ketä on väärässä, vaan Paavali kuvaa, että tämä on tiimityötä, yhteistyötä, ja Paavali vertaa sitä näin, että vähän niin kuin puutarhurina, että hän istutti siemenen, hän julisti evankeliumin korinttolaisen elämään, ja sitten Apollos jatkoi siitä kastelemalla, eli hän opetti ja ravitsi seurakuntaa, jotta se vahvistui. Mutta se, mikä tapahtuu siemenen itämisen jälkeen, eli kasvaminen ja kukkiminen, se on Jumalan työtä. Se on Jumalan aikaansaannosta. Paavali kuvaa, että hän istutti, mutta Apollos kasteli, mutta Jumala saa aikaan sen kasvun. Ja näin se on, ystävät, meidän elämässä myös, että vaikka meillä on omat erityiset tehtävät, Jumala on antanut meille hengelliset lahjat, antanut taitoja, armoitusta meidän itse kunkin elämään, niin on kuitenkin meidän muistettava, se kasvun salaisuus on elämässämme Jumala, hänen voimansa ja hänen apunsa. Omin voimin me emme pitkälle pääse, vaan me tarvitsemme hengellisten lahjojen ja elämässäni Jumalan apua.
Tässä tulee myös esille sellainen näkökulma, että tässä Jumalan puutarhassa, mitä me olemme, niin siellä on töitä jokaiselle meistä. Oli kyse sitten Paavalista, oli kyse apostolista tai Apolloksesta tai kenestä tahansa meistä, niin Jumalan puutarhassa on työtä jokaiselle ja jokaisen panos on tärkeä. Vaikka sä ajattelet, että sä oot siellä se rikkaruohon nyppiä, tuntuu niin vastenmieliseltä mennä kykkysillä ja kerätä rikkaruohoja, mutta sekin on tärkeä tehtävä, koska se auttaa kasvia kasvamaan. Meillä on erilaisia tehtäviä ja me työskelemme tässä suuressa puutarhassa. Ja Jumala on antanut tähän puutarhaan jokaiselle sen oman paikan. Sinulle on, ystävä, oma paikka tässä puutarhassa. Ja Jumala haluaa, että sinä ymmärrät ja ikään kuin omistat sen oman paikan. Että syttyy niin kuin lamppu. Hei, Jumala haluaa käyttää mua. Jumala haluaa ottaa mut työhönsä tähän puutarhaan. Että en mä olekaan sivusta seuraaja. En mä olekaan turhan päivänä, vaan mulla on oma tehtävä ja paikka. Tärkeä rooli. Ja tätä työtä tehdään yhdessä. Niin kuin Paavali kuvaa täällä, että he teki Apolloksen kanssa yhdessä, mutta me myös tehdään tätä työtä puutarhassa yhdessä. Meillä on jokaisella oma paikka. Tämä viljelysmaa, se on niin kuin vertauskuvana, niin miten Paavali sitä tässä käyttää, niin hän halusi ohjata niin kuin korintolaiset pois niistä riidoista ja niistä, että meillä on niin kuin omat suosikkijohtajat, jonka takana me olemme. Niin hän käytti tällaista kuvaa ikään kuin johdattaakseen ihmiset, että hei, että ei riidellä, ei olla kateellisia toisille, vaan meillä on omat tehtävät. Meillä on oma paikka. Ja hän ikään kuin tällä kannustaa seurakuntaa pois sellaista väärästä henkilöpalvonnasta ja siitä, että kadehditaan toisia. Että meillä on jokaisella tässä puutarhassa oma rooli ja Jumala on kaiken takana kuitenkin. Hän antaa sen siunauksen ja menestyksen. Sitten täällä psalmissa 127 ja siellä jakeessa 1 on mielenkiintoisia sanoja. Jos Herra ei taloa rakenna, turhaan sen rakentajat näkevät vaivaa. Jos Herra ei kaupunkia varjele, turhaan sen vartijat valvoo. Tämä ilmaisi aika syvän viisauden. Ihmisen itsensä aikaan saamat työt ja asiat on hyödyttömiä, ellei Herra niitä siunaa. Ilman Jumalan voimaa ja Jumalan siunausta, niin turhaan rakentajat näkevät vaivaa. Me voidaan työskennellä tosi kovasti, me voidaan nähdä tosi kovasti vaivaa, me voidaan olla todella taitavia, koulutettuja, menestyviä, mutta todellinen menestys tulee siitä ja hedelmällisyys, että Jumalan siunaus on työssämme mukana. Ja tämä on hyvä ajatus tähän, mitä Paavali myös tässä korosti, Jumalan kasvun antajana. Kuinka Jumala antaa sen siunauksen. Sitten vielä Paavali syventää näkökulmaa seurakuntaelämään. Hän käyttää rakentamisen kielikuvaa kuvaamaan niin kuin seurakunnan hengellistä rakentamista, että kuinka seurakunta on niin kuin hengellinen rakennus ja sitä rakennusta rakennetaan. Ja hän vertaa nyt johtajien työtä tässä erilaisiin rakennusmateriaaleihin, mistä nämä johtajat rakentavat seurakuntaa ja mitä rakennusmateriaaleja nämä Apollos ynnä muut johtajat siellä seurakunnassa sitten käyttivät. Luetaan täältä sitten ensimmäinen korintolaiskirje 3. luvusta jakeesta 10 jakeeseen 15. Sen armon mukaan, jonka Jumala on minulle antanut, olen viisaan rakentajan tavoin laskenut perustuksen ja toinen rakentaa sille. Mutta kukin katsokoon, kuinka rakentaa. Muuta perustusta ei kukaan voi laskea sen lisäksi, mikä on jo laskettu, ja se on Jeesus Kristus. Kuka sitten rakentaakin tälle perustukselle, rakensipa kullasta, hopeasta, jalokivistä
puusta, heinistä tai oljista. Itse kunkin työ tulee näkyviin, sen tuo ilmi se päivä, joka ilmestyy tulessa, ja tuli koettelee, millainen kunkin työ on. Jos jonkun tekemä rakennus kestää, hän saa palkan. Jos jonkun työ palaa, hän kärsii vahingon. Itse hän kuitenkin pelastuu ikään kuin tulen läpi. Paavali kuvaa tässä itseään vähän niin kuin rakennusmestariksi ja viisaaksi rakentajaksi, joka on aloittanut suuren rakennusprojektin. Ja hän on aloittanut sen asettamalla ensimmäisen ja tärkeimmän kiven paikoille, ja se kivi on Jeesus. Ja hän julistaa sitten korinttilaisille, että kuinka seurakuntaelämä ja seurakuntalaisten elämä niin kuin lepää tällä perustuksella, Jeesus-perustuksella. Voitaisiin lyhyesti katsoa sellainen kolme syytä, miksi Jeesus on uskomme perusta. Ja nähdä ikään kuin sitä pohjaa meidän elämäämme, että miksi Jeesus on todella meidän elämän perustamme. Ensinnäkin Jeesus on kulmakivi. Hän on se perustus, jonka päälle koko kristinusko ja meidän usko ja elämämme rakennetaan. Hän on kuin se niin kuin pohja ja perusta. Raamattu sanoo, että Jeesus on kulmakivi, huippukivi, se ratkaiseva kivi rakennuksessa, jonka päälle rakennus rakennetaan. Ja ristin kuolemallaan Jeesus maksoi meidän syntivelkamme ja voitti kuoleman vallan. Hänen sovitustyönsä, ylösnousemuksensa teki sen, että Jeesuksen paikkaa ei voi kukaan muu toinen ottaa, vaan hän on ainoa perusta, ainoa henkilö, mikä voi olla kulmakivi meidän uskossamme. Paavali sanoi, että muuta perustusta ei kukaan voi laskea sen lisäksi, mikä on jo laskettu, ja se on Jeesus Kristus. Hän on se kulmakivi, huippukivi, mikä on se perusta meidän elämässä. No toiseksi tämä perustus on pysyvä. Eli Jeesus on muuttumaton kallio, hän ei muutu, hän ei horju, hän ei häviä mihinkään. Vaikka kaikki meidän ympärillämme muuttuu ja häviää, niin Jeesus on pysyvä ja varma kallio. Jeesus lupasi siellä Pietarille ja opetuslapset, että hänen perustalleen rakennettu seurakunta, niin se kestää ja sitä ei voita edes Tuonelan portit. Se on niin kestävä, pysyvä perustus Jeesus Kristus. Ja hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Eli tämä perusta on pysyvä ja se on luja, vakaa pohja, jonka varaan on hyvä rakentaa elämää. No kolmanneksi meitä kutsutaan rakentamaan elämämme niin kuin tälle perustukselle. Kuten viisas rakentaja, niin joka rakentaa kotinsa kalliolle, niin aivan samoin meidän tulee rakentaa elämää Jeesuksen opetusten, hänen antamien periaatteiden ja ajatusten varaan ja Jumalan sanan periaatteiden mukaan. Eli rakentaa elämämme hyvillä rakennusaineilla, kuten rakkaudella, hyvillä teoilla, palvelemisella, anteeksi antavalla mielellä. Osat asettaa toisten tarpeita omien tarpeiden edelle. Niin jos me rakennamme taas ilman Jumalan sanaa, niin Raamattu sanoo, että se on niin kuin rakentaisi hiekalle, joka ei tule kestämään myrskyjä. Mutta meitä kutsutaan rakentamaan elämämme tälle perustukselle. Jeesus on se perusta, hän on pysyvä ja meitä kutsutaan tälle perustalle rakentamaan elämämme. Ja tähän tämä Paavalin opetus kaiken kaikkiaan niin kuin tulee. Tämä kolmas luku korostaa ja perustaa juuri tätä, että Kristus on meidän elämämme perustus ja seurakunnan perustus. No vielä ennen kuin päätetään, niin tässä tekstissä Paavali vertaa opettajien johtajien, näiden hengellisten johtajien työtä erilaisiin rakennusmateriaaleihin. Eli mistä nämä niin sanotut pastorit ja mistä nämä rakentavat sitten tätä seurakuntaa. Mutta mä nyt laajennan
vähän ja otetaan tämä tällainen henkilökohtaisen näkökulmaan, että mistä me jokainen voitaisiin rakentaa omaa elämäämme ja hengellistä kasvua. Meidän on hyvä silloin tällöin pysähtyä miettimään, että rakennammeko me elämää kestävälle vai katoavalle materiaalilla, niin kuin Paavali tässä haastoi. Eli on hyvä kysyä välillä itseltä, että miksi toimin näin tai mitä seurauksia sillä on, että valitsen näin. Mitkä on ne motiivit ja vaikuttimet omassa elämässä? Rakennammeko elämämme mistä rakennusaineista? Mitä Paavali kysyi näitä hengellisiltä johtajilta, niin hyvä pysähtyä itse miettimään, että mistä se minun elämä rakennetaan. Mitkä on ne aineet? Mitkä on ne rakennusmateriaalit, jutut ja asiat elämässäni, millä omaa elämääni rakennan? Hyvä tässä nyt muistaa kuitenkin, että pelastus on Jumalan lahja. Se on armosta. Jumala pelastaa meidät armosta ja se on lahja meille. Mutta tässä on enemmän kyse meidän henkilökohtaisista valinnoista, vastuista ja niiden seurauksista, että mitä me täällä elämässä me valitsemme. Kannammeko me valinnoistamme vastuun tässä ajassa ja myös kerran tulevaisuudessa? Että mitä me valitsemme, miten me elämme? Ja kerran se tullessa koetellaan ja silloin katsotaan, miten kunkin työ tulee kestään. Jos nyt ajatellaan, niin meidän elämämme, kuten Paavali tässä teki, niin ajatellaan hetki sitä nyt rakennusprojektina. Me olemme rakentajia ja joka päivä me valitsemme, millaisia materiaaleja me käytämme, hyviä vai huonoja. Jos sinä olet rakentaja, minä olen rakentaja, me rakennetaan omaa sitä kotiamme ja taloamme, hengellistä elämäämme. Niin mistä aineista sitä rakennat, hyvistä vai huonoista? Valitsemmeko kultaa, hopeaa ja jalokiviä, sellaisia materiaaleja, jotka kestävät tulikoetuksen? Sinä päivänä, kun ollaan Kristuksen tuomioistuimen edessä, niin kestääkö ne tulikoetuksen? Kulta, hopea ja jalokivet viittaa juuri niihin hyviin asioihin elämässämme, hyviin tekoihin, joita tänäänkin on puhuttu, palvelemista, rakkaudellisia tekoja, hengellistä kasvua, pyhitystä, totuudessa pysymistä, Jeesuksesta todistamista, niin edelleen. Rakennammeko elämäämme hyvistä asioista, hengen hedelmistä, kärsivällisyydestä, rakkaudesta, anteeksiantamuksesta? Vai valitsemmeko puuta, heinää tai olkia, materiaaleja, jotka syttyvät helposti, jotka eivät kestä elämässä? Ne on sellaisia tekoja ja elämän alueita, jotka ei kestä, kun tuli niitä koettelee. Ne voi olla itsekkäitä, maallisia, materian tavoittelua, semmoisia lyhytkestoisia ponnisteluja elämässä, jolla ei ole varsinaisesti kestävää hengellistä arvoa. Paavali ikään kuin kutsuu nyt, kun me ollaan niitä rakentajia, oman elämän rakentajia, että rakennetaanko me niitä hyvillä raaka-aineilla vai rakennammeko me elämää huonoilla raaka-aineilla, jotka eivät kestä. Tätä Paavali ikään kuin tässä tekstissä kysyy. Loppuun haluan jättää sellaisen rohkaisevan ajatuksen, että meillä on etuoikeus ja vastuu rakentaa sitä meidän elämää parhaalla mahdollisella rakennusaineilla, joita Jumala on meille antanut, ja mikä voi olla arvokkaampaa kuin Jumalan sana. Se on kultaa, se on hopeaa, puhtainta, jalostetuinta, 7-kertaisesti puhdistettua. Jumalan sana. Rakenna, ystävä, elämääsi Jumalan sanalla. Kun me rakennetaan elämää Raamatun varaan, niin emme rakenna turhaan, kuten psalmissa 119-127 jakeessa sanotaan, mutta minä rakastan käskyjäsi enemmän kuin kultaa, enemmän kuin puhdasta kultaa. Ja sitten psalmi
12 jae 7 todetaan, että Herran sanat ovat puhtaita sanoja, hopeaa, maa sulatossa jalostettua, 7-kertaisesti puhdistettua. Se, että me rakennamme elämämme Jumalan sanan varaan, niin se on enemmän kuin kulta. Ja siihen haluan meitä tänään rohkaista, koska maailma ympärillämme velloo kuin aaltoileva meri. Mutta meillä on vankka perusta, ja se on Jumalan sana, joka on perusta, jonka voimme rakentaa elämäämme, taloa ja elämäämme tällä Jumalan sanan perustalle. Ja kun me kohdataan elämässä haasteita, tulee epävarmuutta meidän sydämeen, tai pelko horjuttaa meitä, niin muistetaan, että Raamattu ei ole vain kirja kirjojen joukossa, vaan se on elävä kirja, Jumalan sana. Ja sen arvo on todella suuri. Se on meille ohjenuora, se on meille valo pimeässä ja se ohjaa meidän elämää. Rakennetaan kestäviä asioita. Rakennetaan totuuden varaan ja rakennetaan rakkaudella. Aamen. Käydään ehtoollishetkeen ja pyydän vanhemmiston veljiä tulemaan tänne eteen. Seurakunta voisi nousta ylös seisaalle. Meillä on käytössä täällä avoin ehtoolliskäytäntö, eli ehtoolliselle voi osallistua kaikki, jotka uskoo Jeesuksen Kristuksen syntien sovittajana, vapahtajana. Ehtoollinen jaetaan täällä salissa ja pyhäkoululuokissa, ja leipä on gluteeniton ja alkoholiton vaihtoehto on siinä keskellä viinitarjotinta. Saatteeksi luen Pietarin kirjeestä. Kärsihän Kristuskin kerran syntien tähden, vanhurskas väärin tekijöiden puolesta, johdattaakseen teidät Jumalan luo. Pietari korostaa juuri sitä, että Jeesus kärsi ja kuoli meidän syntien tähden, että pääsisimme Jeesuksen kautta Jumala yhteyteen ja lähemmäksi häntä. Luen vielä asetussanat täältä korintolaiskirjeestä. Herra Jeesus sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti Jumalaa, mursi leivän ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää tämä minun muistokseni. Samoin hän otti aterian jälkeen maljan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Sillä niin usein kuin syötte tätä leipää ja juotte tästä maljasta, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kuin hän tulee. Aamen. Kiitos Jeesus. On se 1-2. Kiitos Jeesus tästä hetkestä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä menit ristille meidän edestämme. Sinä annoit lihasi meidän syntiemme tähden. Me kiitämme sinä siitä, mitä teit koko ihmiskunnan puolesta. Kiitos siitä, että sinä myös vuodatit kalliin pyhän veresi. Kiitos siitä, että tuo veri on sovituksen veri. Se on anteeksi antamuksen veri. Ja kiitos, että me saamme julistaa sitä voittoa, minkä sinä teit ristin kautta. Kiitos, että sinä huusit lopussa. Se on täytetty. Sinä täytit kaiken. Kiitos siitä, että mitä olet tehnyt meidän edestämme. Kiitos siitä, että saamme, Herra, ottaa tätä ehtoollista sinun muistoksi niin kauan kuin me olemme siellä taivaan valtakunnassa. Kiitos Jeesus. Aamen.
Tämä laulu löytyy numero 104. Päätellään nettilähetystä tähän kohtaan, jos ei ole jo päätetty. Jatketaan tässä salin puolella vielä muuten. Ooh.